Moi. Se on Samuli tässä taas. Tossa just äsken laittelin tosta videota noista pullista, jotka nyt tuolla, ei tuolla vaan tuolla on. Ne on kohta valmiita. Mutta halusin tästä vähän keskustella tästä asiasta. Että siis onks ihmiset niinku vitsi? Ootteko te vittu ihan sokeita? Tänne on päässyt niinku, vaikka kuinka noita, Vaasassakin asuu yksi. Joku ihme Maraits, Muruits, vittu en tiedä mikä. Siis terroristi. Voi kun pitää saada apua Suomessa, tulee tänne kurkunleikkaajat saatana. Mitäs sitten kun täällä rupee jysähtelee? Mitäs Suomi sitten tekee? No ei se ehkä rupee jysähtelee, mut mikä ensin menee? Meneekö lippulaiva, meneekö Stockmanni, meneekö Sello vai mikä menee? Vai meneekö Vaasassa vai Jyväskylässä vai jossain muussa kaupungissa? Et niinku, kyllä se katteli niitä kuvia ja siinäkin tän jonkun, mikä tää joku tämmönen mitä vittua lehti, MV-lehti. En oo kyllä ikinä kuullut, mut siinä oli ihan juttua siitä. Ja kuva. Missä oli niinku joku Mirits, Muruts, Maraits terroristi toisessa kuvassa. Ja toisessa kuvassa se niinku lämmitteli palavan ruumiin luona, joka oli kuollut. Semmonen just kuollut ja näin. Siinä se hymyili. Ja toisessa kuvassa se oli sitten taas silleen niin vittu niin makeet kuteet. Oli vimpan päälle kaikki hienot aurinkolasit, teepaidat, oikein niin tyylikäs, niin tyylikkäät vaatteet, että ei oo mukaan kotia. Vittu pysykää pois nuo terroristit täältä. Kyllä muuten tänne saa tulla, ei siinä mitään. Ootte nätisti vaan. In English say, we don't need any terrorist in Finland. In Afghanistan we have terrorist and war. We don't want the war in Finland. I am one veteran of the Finnish army and I'm going to the Afghanistan next year to be the rescue unit or whatever EU. I don't know what the name is in English, but we don't need terrorists in Finland. They can come here, yes, but be nice. Don't be assholes. And every guns and bombs you left behind. In Afghanistan and Iran and Iraq and whatever. Finland gonna be a fucking war zone. The Finnish people, we don't want that. We don't wanna be afraid in the streets when somebody gonna shoot you or when somebody gonna explode the bus or something else. Do we wanna? No, we don't. I don't care you have 30 million in Afghanistan people. We have also millions, 5 million or 6 million, I don't know. I don't remember. Whatever. We don't need. You can come in Finland, but come in peace. Don't be stupid. Now when I saw yesterday pictures in internet, there was few pictures of terrorists
one picture was terrorist with the gun and a uniform, and another picture was the same terrorist with the very nice clothes and sunglasses and a cap and a nice jeans and take a shower and everything. And another picture from the same terrorist, it was a gun and a uniform and like, what, I'm gonna fucking kill you. The face was like, look like that. Finnish people, we have to do something. We have to do something. I don't know if the Finnish police gonna do anything about that. Do they even know that? Yeah, that's all. Thank you. God bless America.